Oikeasti Hyyryläinen, sota on ohi. Mitä ajattelette? Missä ne vihollinen oli? No, sehän on ilmassa. Me ollaan ilmatorjunta, ammu pilvet. Ei oo kuulunut. Anna mä näytän sulle miten viholliset tuhota. Onks sulla kuulonsuojaimia? Ei oo. No saatana. Ei niitä sodassa tarvii. Ammu ne pilvet, saatana. Tähän ei ladattu. Perkele. Noin se toimii, saatana. Ilmatorjunta eikä... Mä en oo ikinä käyttänyt mitään asetta, mikä ei ampu ilmaan. Mä en oo vittu ikinä ampunut ITK-kolla. Mä en ampunut ohjusta. Tiedätkö mitä mä oon tehnyt? Mä oon vittu näpertänyt jotain saatanan läppäriä keskellä metsää. Saatana! Vittu! Ja mä tää nyt kehaan! Perkele! Vittu! Tää! Vittu!